Hi, I'm Maria. I wanna read you my poem Tyhjää. So maybe it's like feeling empty or something like that in English, might be. So yeah, tyhjää. Mun elämä on niin helvetin tyhjää. Mulla ei oo kotia, mun asunto on myrkkyä. En voi hengittää, en voi ajatella, en voi olla. Välillä menee koko päivä, että etsin paikkaa, jossa mua ei potkita, poljeta, tapeta. En pysty tekemään mun juttuja, käyttämään tietokonetta, opiskelemaan. Maalaamaan, tekemään käsitöitä, soittamaan, laulamaan. Mä oon ihan helvetin älykäs, luova, ongelmanratkaisija, huumorintajuinen. Mun elämä tuntuu niin tyhjältä, kun en pysty tekemään mun juttuja. Kaipaan kotia, haluan olla rauhassa. Kaipaan sitä, että joku rakastaa mua ja kertoo sen mulle. Miksi kaikki kaunis ja loistava halutaan tuhota, jättää pelkät heikot kopiot? Mun elämä tuntuu niin tyhjältä.